Meidän on otettu vastaan täällä suurella kunnioituksella. I was asked today if I would like to live in Finland. Minulta kysyttiin tänään, että jos haluaisin asua Suomessa. I said yes. Sanoin kyllä. All summer long. Koko kesän. Let's wait till these pictures are finished. Odotetaan, että nämä kuvat on otettu. Hello, my brother. God bless you. All right. Okay. The Holy Spirit has been here today. Pyhä Henki on ollut täällä läsnä. Ministering to us. Hän on tehnyt työtä sydämissä. In our last service, the Lord was dealing with discouragement. Edellisessä kokouksessa Jumala käsitteli masennusta. Especially in the ministry. Erityisesti hengellisessä palvelutyössä. And the invitation was given, a number of people came forward. Ja tänne tuli useita ihmisiä esille. And I trust that the Lord did the good work. Ja uskon, että Jumala teki hyvän työn. I trust that he accomplished what the word was intended to accomplish. Uskon, että sana saavutti päämääränsä. I want to take you beyond that now. Haluan nyt viedä teidät tästä eteenpäin. I have a message I've never preached in any conference. Minulla on sanoma, jota en ole koskaan tällaisessa konferenssissa julistanut. Other than one that we had in New York a number of years ago. Paitsi siellä, mikä meillä oli New Yorkissa joitakin vuosia sitten. But this afternoon the Lord put this on my heart. Mutta tänään iltapäivällä Jumala laittoi tämän sydämelleni. And I don't question why. Enkä kyseenalaista sitä miksi. I prefer not to know too much about what is happening in churches and in the ministry in any particular country. En tiedä kovin paljon siitä, mitä tapahtuu palvelutyössä seurakunnissa eri maissa. Occasionally we will ask, what is the key issue? Jos joku kysyy, mikä on se avain kysymys? Or the greatest need? Tai suurin tarve? But most of the time we prefer just let the Holy Ghost speak whatever he wants to speak. Annamme usein Pyhälle Hengelle mahdollisen puhua vain sen, minkä hän haluaa tuoda. Then you'll know it came from the Lord and not from somebody who fed information to us. Sitten tiedätte, että se tuli Herralta eikä joltakin, joka syötti meille informaatiota. I want to talk to you about seeing Christ in his fullness. Haluan puhua Jeesuksen näkemisestä hänen täyteydessään. Seeing Christ in his fullness. Nähdä Jeesus hänen täyteydessään. Heavenly Father, please come. Taivaallinen Isä, tule. Speak through my heart and lips. Puhu huulieni ja sydämeni kautta. We are totally dependent on you, Holy Spirit. Olemme täysin riippuvaisia pyhästä hengestäsi. The anointing has nothing to do with the sound of my voice. Voitelulla ei ole mitään tekemistä oman ääneni kanssa. The anointing has nothing to do whether I shout or speak quietly. Voitelulla ei ole mitään sen kanssa tekemistä, huudanko vai puhunko hiljaa. The power is in your word. Voima on sinun sanassasi. Anointed by the Spirit of God. Voitele se henkesi kautta. Now take these words, Holy Spirit. Ota nämä sanat, Pyhä Henki. Anoint them. Voitele ne. Take them deep into our hearts. Vie ne syvälle sydämiin. And I'm asking you that when we leave this place even today. Ja pyydän, että kun jätämme tämän paikan tänään. Even before the evening service. Ennen iltakokousta. You do a deep work. Teet syvän työn. Dig deep into our hearts. Kaivaudu syvälle sydämiin. Lord, we're not afraid to be reproved. Herra, me emme pelkää ojennetuksi tulemista. We're not afraid of the sword of the Lord. Emme pelkää Herran miekkaa. Because that's our healing. Koska siinä on meidän parantumisemme. So speak clearly. Puhu selkeästi. We acknowledge our need of you. Me tunnustamme, että meillä on tarve sinun puoleen. In Christ's name, amen. Kristuksen nimessä, amen. Now there are three ways to see Jesus. On kolme tapaa, jolla voit nähdä Jeesuksen. With the natural eye. Luonnollisen silmän kautta. That's the human eye. Se on tämä inhimillinen silmä. That's how the multitude saw Jesus. Näin kansanjoukot näkivät Jeesuksen. Only through the human eye. Vain luonnollisen näkykyvyn kautta. They saw him as a miracle worker. Näkivät hänet ihmeiden tekijänä. One who raised the dead. Joka nosti ihmiset kuolleista. They acknowledged him as a great teacher. Tunnustivat hänet suureksi opettajaksi. And they pictured him as one who would deliver them from Roman captivity. Ja he näkivät hänet siksi, joka tulee vapauttamaan heidät Rooman ikeen alta. They never did know him in his fullness. He eivät koskaan tunteneet häntä koko täyteydessä. There's the partial eye view of Christ.
on tämä osittainen näkemys Jeesuksesta. And this was the eye view of the disciples. Ja tämä oli näiden opetuslasten näkymä. Now they knew he was divine. He tiesivät, että Jeesus oli jumalallinen. They acknowledged that he was the son of God. Tunnustivat, että hän on Jumalan poika. They knew he was a miracle worker. Tiesivät, että hän on ihmeiden tekijä. They believed in his teachings. Uskoivat hänen opetukseensa. They walked with him and talked with him. He kulkivat hänen kanssaan, puhuivat hänen kanssaan. And they even partook in the miracles. He jopa olivat osallisia näissä ihmeissä. But they never did know him until the cross in his fullness. Mutta ennen ristiä he eivät koskaan tunteneet häntä koko täyteydessä. In fact, Jesus told them their hearts were closed. Itse asiassa Jeesus sanoi, että heidän sydämensä olivat suljettuja. He went further and said they were hardened. Hän sanoi jopa, että he olivat kovettuneita. And he was saying, you have not seen me in my fullness. Hän sanoi, te ette ole nähneet minua täyteydessäni. In Matthew 14 we read these words. Matteuksen evankeliumin 14. luvussa sanotaan. They had just fed 5,000. He ovat juuri ruokkineet 5,000 ihmistä. I don't see any evidence of the word that they were awestricken by it. En näe mitään merkkiä siitä, että he kaikki olisivat hämmästelleet sitä. When they gather up 12 baskets. Kun he kokoavat 12 korillista. There's no evidence that they fell on their knees. Ei ole mitään merkkiä siitä, että he olisivat polvistuneet. A miracle was happening. Ihme oli tapahtunut. And they're taking it seemingly for granted. Ja näyttää siltä, että he ottavat sen niin kuin itsestään selvyytenä. I think if I had been there. Jos olisin itse ollut siellä. And I saw this miracle. Olisin nähnyt tuon ihmeen. I would be on my knees. Olisin varmasti polvillani. Probably not. No ehkä en. Because flesh is flesh in every age. Koska liha on aina lihaa, minkä tahansa ikäinen se oli. And the Bible said, and straightway. Ja Raamattu sanoo, että heti, välittömästi. And I think Jesus saw something in their hearts. Uskon, että Jeesus näki jotakin heidän sydämissään. And straightway Jesus constrained. Ja heti Jeesus vaati. It means he compelled. Hän vaati heitä. And actually in English he herded them like sheep. Into a boat. Ja hän ikään kuin ajoi heidät niin kuin lampaat sinne veneeseen. To go before him to the other side. Mennäkseen Jeesuksen edellä toiselle puolelle. He said, get in the boat. Hän sanoi, menkää veneeseen. You go on the other side. Menkää toiselle puolelle. I'll follow you. Minä seuraan teitä. This was a divine appointment. Tämä oli Jumalan järjestämä tapaaminen. The wind comes, remember? Sitten tulee tuuli. And the waves begin to toss and turn. Ja aallot alkavat siellä huuhtoa merta. And Jesus appears walking on the water. Ja Jeesus ilmestyy kävelle vetten päällä. This is a great crisis. Tämä on suuri kriisi. But not one of his disciples recognized Jesus in the storm. Mutta yksikään opetuslapsista ei tunnista Jeesusta myrskyssä. He draws near to them. Hän lähestyy heitä. And their heart does not leap. Ja heidän sydämensä ei sykähdä ilosta. In Song of Solomon, she said. Siellä laulujen laulussa sanotaan. The bride said. Tuo morsian sanoo. When he put his hand on the door. Että kun sulhanen tarttui oveen aukaistaksensa. My heart did leap. Niin minun sydämeni iloitsi, hyppi ilosta. She couldn't see through the door. Hän ei voinut nähdä oven lävitse. But she sensed his presence. Mutta hän tunsi sulhasen läsnäolon. Not one of these disciples. Sensed or recognized his presence. Yksikään näistä opetuslapsista ei aistinut hänen läsnäoloaan. See, I don't know what your storm is. En tiedä, mikä sinun myrskysi on. And we all have our storms in life. Meillä kaikilla on elämässä we näitä have myrskyjä. Crises. Meillä on kriisejä. You can't walk with God without having crises after crises. Et voi vaeltaa Jumalan kanssa ilman, että menet yhdestä kriisistä toiseen. We live this kind of life, Paul said. Paavali sanoi, että me elämme tällaista elämää. We are tested beyond other, among all people. Me kaikkien ihmisten joukossa juuri meitä koetellaan. But God has precipitated this. He's allowed this crisis. Mutta Jumala on sallinut nämä koettelemukset, kriisit. Now, he's God of the storm. Hän on myrskyn Jumala. And he's the one who put them in the boat. Hän laittoi heidät sinne veneeseen. And whatever you're going through. Mitä tahansa olet käymässä lävitse. God has his hand on it. Jumala on hallitsee sitä. He's trying to work at something. He's getting at something. Hän yrittää tähdätä sille johonkin. He's trying to bring you to a revelation. Hän yrittää tuoda sinulle uuden ilmestyksen. To bring us all into a revelation. Antaa meille kaikille ilmestyksen. Of a full view. Täydellisen kuvan. Of the fullness of Christ. Kristuksen täyteydestä. Not just a partial vision. Ei vain osittaista näkyä. Of Christ the head.
Kristuksesta päänä. He has a body. Hänellä on myös ruumis. And we are the body of Christ. Me olemme tuo Kristuksen ruumis. And they had not seen the body. He eivät olleet nähneet ruumista. They had a concept of Christ the head. Heillä oli käsitys Kristuksesta päänä. And in this storm, ja tässä myrskyssä, what is in their heart is going to be revealed. Se mitä heidän sydämessään on tulee ilmi. He's dealing with fear. Hän käsittelee pelkoa. I remember probably the worst storm I've ever been in my life. Muistan ehkä elämäni pahimman myrskyn. I kept a journal. Pidin päiväkirjaa. And even now when I take that journal out, ja jopa nyt kun luen päiväkirjaa, I can only read a few pages and have to shut it. Voin lukea vain muutaman sivun ja sitten täytyy sulkea se. It's too painful to read. On liian kivuliasta lukea sitä. After we had started, the Lord called me to start Times Square Church in New York City. Sen jälkeen kun Herra oli kutsunut meidät aloittamaan Times Square seurakunnan New Yorkiin. 4 or 5 years after the church was established. 4-5 vuotta sen jälkeen. The devil tried to destroy the church. Paholainen yritti hajottaa seurakunnan. I had some associates turn against me. Jotkut työtovereistani kääntyivät minua vastaan. And racial strife rose in the church. Ja sitten tuli tällaista etnistä eripuraa sinne seurakuntaan. And I was accused of every conceivable kind of iniquity. Ja minua syytettiin kaikista mahdollisista pahuuksista. Everything except adultery. Kaikesta paitsi aviorikoksesta. Being a dictator. Että olisin diktaattori. And hard. Ja kova. And all kinds of accusations. Kaikenlaisia syytöksiä. These associates left the church. Nämä työtoverit jättivät seurakunnan. And started holding meetings just a few blocks from the church. Ja aloittivat omat kokoukset muutaman korttelin päässä. They took about 400-500 people. Veivät mukana ehkä 400-500 henkeä. I said, Lord, what did I do? Sanoit, mitä minä oikein olen tehnyt? What are you trying to say to me? Mitä yrität sanoa minulle? And there was such gossip. Ja kauhea juoru. Painful gossip. Kivuliasta juoruilua. And I would argue with the Lord. Ja minä väittelin Herran kanssa. Look, I've given my life for drug addicts and alcoholics. Olen antanut elämäni näiden narkomaanien ja alkoholistien edestä. I've given my life to these people. Olen antanut elämäni heille. And those I love the most have turned against me. Ja ne, joille olen antanut elämäni, niin ovat kääntäneet selkänsä minulle. And these who rose up against me are the ones that I've helped the most. Nuo, jotka nyt vastustavat minua, niin olen heitä auttanut kaikista eniten. The gossip got to the young people. Juoru levisi nuorten pariin. Into the choir. Kuoroon. Half the choir left. Puolet kuorosta lähti. Most of the young people left. Suuri osa nuorista lähti. And I hated to go to church. Ja oli kauhea mennä seurakuntaan. I didn't want to go. En halunnut mennä. I'd sit in the office in my chair and cry. Istuin siellä toimistossani ja itkin. And I have young people would come to me on the street. Nuoret tulivat kadulla vastaan. And they say, are you a phony? Are you a hypocrite like they say? Ja he sanoivat, kysyivät minulta, oletko sinä sellainen teeskentelijä niin kuin he sanovat. I said, not you. Sanoin, ette te. You can't think that of me. Ette kai te voi ajatella minusta näin. You know better than that. Kyllähän te minut paremmin tunnette. You see God's hand on me. Kyllä te näette, että Jumalan käsi on ylläni. You know I walk with God. Tiedätte, että minä vaellan Herran kanssa. Where did you get that? Mistä te tuollaiset ajatukset saitte? Well, that's what they say. No näinhän sanotaan. I remember times that my wife would have to literally lift me by under my arm. Muistan, kuinka vaimoni täytyi joskus nostaa kirjaimellisesti minut ylös. The lowest point was when they tried to get to my children. Kaikista syvin pohjakohta oli silloin, kun he hyökkäsivät lapsiani kohtaan vastaan. They tried to lie to my children. Yrittävät valehdella lapsilleni. And I said, Lord, that's the last straw. Ja sanoin, Herra, tämä on viimeinen. I can't take this. En voi enää sallia tätä. I couldn't see Christ in that. En voinut nähdä Kristusta siinä. I'm in a storm. Olen myrskyssä. I don't see Jesus anywhere in en näe Jeesusta missään. But you see, he's always somewhere. Mutta hän on aina jossain. Always coming at us. Hän tulee aina meitä always kohti. There. Hän on aina siellä. And on the bottom of every page on my journal. Ja jokaisen päiväkirjani siellä alareunassa. These are the words I wrote. Kirjoitin sinne sivuille nämä sanat. Will this nightmare never end? Eikö tämä painajainen lopu koskaan? I never once mentioned it in church.
En koskaan maininnut kertaakaan sitä seurakunnassa. They would see me on stage crying. He näkivät minut lavalla itkemässä. But the Lord said, bless them. Mutta Herra sanoi, siunaa heitä. Give to them. Anna heille. And the day that these people walked out. Sinä päivänä kun nämä ihmiset lähtivät. Taking 400 to 500 people. Ottivat 400-500 ihmistä mukaansa. That same day. Samana päivänä. Over 600 new people walked in the door. Yli 600 uutta ihmistä käveli sisälle ovista. Amazing. Ihmeellistä. Now folks, I want to tell you. Sanonpa sinulle. I've been reconciled. Olen sovittanut itseni näiden kanssa. God honored me. Jumala kunnioitti minua. They came back. He tulivat takaisin. Monet heistä. Said, I don't know what happened. Sanoivat, en tiedä mitä tapahtui. Some of those that I love so much. Jotkut heistä, joita rakastin niin paljon. They said, I can't begin to tell you why it happened. He sanoivat, en pysty selittämään miksi se tapahtui. I don't know why I spoke against you. En tiedä miksi puhuin sinua vastaan. Must be the enemy. Of course it's the enemy. Sanoin, se on tietysti se on vihollinen. But you see, if you are going through that kind of a trial in your church. Jos sinä läpikäyt tällaista kamppailua seurakunnan keskellä. By the way, if you're a deacon or elder or you're a worker in the church. Jos olet diakoni tai vanhin tai työntekijä seurakunnassa. God have mercy on you if ever lift a finger against your pastor. Jumala armahtakoon sinua jos koskaan nostat sormeakaan pastoriasi vastaan. My father taught me. Isäni opetti minulle. Even if you see a man who's living in sin. Vaikka näkisit miehen joka elää synnissä. You can pray with him. Voit rukoilla hänen kanssaan. You can tell him you're concerned. Voit rukoilla että olet huolissasi. But don't gossip about him. Mutta älä juoruile hänestä. And don't touch him. Älä koske häneen. Because it's dangerous, it could cost your life. Koska se on vaarallista ja voi maksaa sinulle henkesi. And I've seen many people like that die left and right over 50 years of ministry. Olen nähnyt 50 vuoden ajan monen tällaisen ihmisen kuolevan. But see, Jesus was there. Mutta Jeesus oli siellä. And Jesus spake. Ja Jeesus puhui. Be of good cheer. Olkaa iloisella mielellä. It is I, be not afraid. Se olen minä, älkää peljätkö. And listen to what Peter says. Ja mitäs Pietari sanoo? If it's really you. Jos se olet todella sinä. Now, first of all, that's a statement of unbelief. Ensinnäkin sehän kuvastaa epäuskoa. He had already said, it's Christ, I am the Christ, I am your Lord. Hän oli jo ilmaissut olevansa Kristus, Herra. Well, now, Lord, if that's true. No, Herra, jos se on totta. If you're really who you say you are. Jos olet todella se, joka sanot olevasi. Then bid me come to you niin on the water. Käske minun sitten kävellä luoksesi vettä pitkin. Now, this is the heart of my message. Tämä on minun sanomani ydin. I'm going to suggest to you that what Peter did in getting out of the boat is one of the most unthinking thing that a man can do. Tulen sanomaan, että se mitä Pietari teki, kun hän astui ulos tuosta venheestä, oli jotakin aivan käsittämätöntä ja ajattelematonta. It's an act of pride and selfishness. Se kuvasti ylpeyttä ja itsekkyyttä. Jesus did not invite him first, he let him come by his own invitation. Ei Jeesus häntä ensin kutsunut, vaan hän antoi hänen tulla pohjautua hänen omaan esitykseensä. Kuvittelepa vene täynnä Jumalan miehiä. This represents the body of Jesus Christ. Tämä kuvastaa Kristuksen ruumista. And I want you to picture one man, ja kuvittele siellä yksi mies, who says, Jesus, joka sanoo Jeesus, get me out of here. Auta minut pois täältä. A man focused on his own problems. Mies, joka on keskittynyt omiin ongelmiinsa. His own needs. Omiin tarpeisiinsa. And what he's saying. Mitä hän sanoo? I'm the neediest person here. Minä olen se, jolla on suurimmat tarpeet täällä. I have got to settle this faith issue once and for all. Minun täytyy saada ratkaisu tähän uskon kysymykseen kerta kaikkiaan. I want to truly believe he is God. Haluan todella uskoa, että and hän if on I Jumala. Can walk on water, I'll know he's God. Ja jos voin kävellä vettä pitkin, niin minä tiedän, että hän on Jumala. And he gets out of the boat. Ja hän lähtee ulos veneestä. Forsaking the body of Christ. Ja jättää Kristuksen ruumiin. Everyone around him just as much in need. Kaikki hänen ympärillään, heillä on yhtä suuret tarpeet. But he gives no thought to the body. Mutta hän ei ajattele eikä välitä ruumiista. He wants to go with his problems, his needs and his unbelief to the head. Hän haluaa mennä ongelmiensa kanssa suoraan pään luokse. Christ is the head of his church. Kristus on seurakunnan pää. I have to get my needs settled. Minun täytyy saada ratkaisu ongelmiini.
This was not a noble thing because the Bible said they all cried with fear. Tämä ei ollut hyvä asia, koska Raamattu sanoi, että he kaikki huusivat pelosta. He gets out of the boat. Hän nousee veneestä. And begins to sink. Ja alkaa upota. Now, take a look at the scene again. Katsoppa tätä näkymää uudelleen. Jesus is not the focus. Jeesus ei ole tässä keskipisteenä. Peter's the focus. Pietari on keskipisteenä. Is Peter going to make it? Mitenkäs Pietarille käy? Is Peter going to sink? Selviytyykö vai hukkuuko? Is he going to drown? Hukkuuko hän? And he cries, help me. Ja hän huutaa, auta minua. He doesn't say, Lord, help my brothers. Ei hän sanoa, Herra, auta veljiä. Because those men in the boat, koska nuo miehet veneessä, are crying the same thing. He huutavat samaa asiaa. Lord, what about us? Herra, entäs me? Help us. Auta meitä. No, you've not heard it this way. Tiedän, että et ole kuullut tätä tällä tapaa. But it's the only way the Holy Spirit could teach me about the body. Mutta se on ainoa tapa, jolla Pyhä Henki voi opettaa minulle ruumiista. We as pastors have become so focused on our own discouragements. Pastoreina olemme niin keskittyneet omiin pettymyksiimme. Now you see, God is faithful. Jumala on uskollinen. He loves his shepherds. Hän rakastaa paimeniaan. And in his love, he delivered this message before this is preached. Ja rakkaudessaan hän antoi tuon edellisen sanoman ennen tätä sanomaa. He showed you how involved he is with your ministry. Hän näytti sinulle kuinka hän on mukana sinun työssäsi. How he wants to settle your issues. Ja kuinka hän haluaa ratkaista ongelmasi, rohkaista. And build up your faith. Ja rakentaa uskoasi. But you see, Peter has left the boat. Mutta Pietari on jättänyt nyt veneen. And in doing so, he has delayed the deliverance of the body of Christ. Ja niin tehdessään hän on viivästyttänyt Kristuksen ruumiin vapautusta. The storm is not going to end until Jesus gets in the boat. Tuo myrsky ei lopu ennen kuin Jeesus pääsee veneeseen. But now Jesus is focused on Peter's problem. Mutta nyt Jeesus on keskittynyt Pietarin ongelmaan. On Peter's faith. Pietarin uskoon. And all the issues in his heart. Ja kaikki hänen sydämessään olevat asiat. And the disciples are saying, what about us? Ja opetuslapset kyselevät, entäs me? Jesus, we need you near us. Jeesus, me tarvitsemme sinut lähellemme. And it's so easy. Ja on niin helppoa. For those in ministry. Niille, jotka ovat hengellisessä työssä. Become so focused on their own problems. Keskittyä omiin ongelmiinsa. Their own sorrows and needs. Omiin suruihin ja tarpeisiin. And I have to say this honestly from my own heart. Ja minun täytyy sanoa tämä rehellisesti omasta sydämestäni. I never mean to say it out loud. En koskaan tarkoituksellisesti sano sitä ääneen. And sometimes I don't even think it. Joskus en edes ajattele sitä. But it's always there as a subtle thought deep inside. Mutta aina se on siellä ajatuksena syvällä. And here's how I have to put it. Ja näin minun täytyy se tuoda esiin. It's almost as if my church exists. Se on melkein niin kuin tuo seurakunta on olemassa. God is brought all these people around me. Jumala on tuonut kaikki nämä ihmiset ympärilleni. To pray for me. Rukoillakseen minun puolestani. And help me. Auttamaan minua. Encourage me. Rohkaisemaan minua. And bless me. Ja siunaamaan minua. Feel my pain. Tunteamaan minun kipuni. Because I'm the pastor. Koska minähän olen pastori. I'm called. Minut on kutsuttu. And sometimes the people see me discouraged. Joskus ihmiset näkevät minut masentuneena. No, I'm talking about when this church started. Puhun siitä, kun tämä seurakunta alkoi. I don't do that anymore. En enää tee niin. Because he showed me his body. Koska hän on näyttänyt minulle ruumiinsa. Peter should have stayed in the boat. Pietarin olisi pitänyt jäädä veneeseen. And if he's going to say anything. Jos hänen pitäisi mitään sanoa. Master. Herra. We're all in the same boat. Me olemme kaikki samassa veneessä. We're all afraid. Olemme kaikki peloissamme. Draw nigh. Tule lähelle. You are God. Sinä olet Jumala. Get in the boat. Tule veneeseen. Save us all. Pelasta meidät kaikki. You see, when we take the focus off of Christ, kun meidän katseemme siirtyy pois Kristuksesta, it can't be, Lord, it's my healing first. Emme voi ajatella, että Herra, paranna minut ensin. All my issues first. Kaikki minun asiani ensin. A number of years ago, I got a call from a pastor. Useita vuosia sitten sai puhelinsoiton pastorilta. A young pastor. Nuori pastori. A godly man. Jumalallinen mies, Jumalan mies. And he was struggling in his church. Ja hänellä oli vaikeuksia, ongelmia.
Because it was not growing as he had hoped it would grow. Koska seurakunta ei kasvanut niin kuin hän odotti. And he had tried various methods to bring forth church growth. Hän oli yrittänyt eri tavoin saada aikaan seurakunnan kasvua. Began to occupy a lot of his time. Ja se alkoi viedä enemmän hänen aikaansa. And became discouraged. Hän masentui. Because the church had reached a plateau. Koska seurakunta saavutti sellaisen tasaisen olotilan. No amount of effort seemed to move it ahead. Ja mitkään yritykset eivät vieneet siitä eteenpäin. But God brought a situation into his life. Mutta Jumala toi hänen elämäänsä tällaisen tilanteen. There was a young lady in his church that was disfigured. Hänen seurakunnassaan oli nainen, joka oli epämuodostunut. I guess it's one of those kind that you look at and you turn away. Ehkä sellainen, jota katsoessasi haluat kääntää katseesi pois. But she had a dream. Mutta hänellä oli unelma, uni. She had hoped that someday somebody would love her and marry her. Hän oli toivonut, että jonain päivänä joku rakastuisi häneen ja menisi naimisiin hänen kanssaan. In spite of her disfiguration. Tästä epämuodostuksesta huolimatta. And she really wanted to have a baby someday. Ja hän todella halusi vauvan eräänä päivänä. She lived for a long time under this dream. Hän eli tämän unelman kanssa pitkän aikaa. It had captivated her life. Se oli saanut otteeseen hänen elämänsä. She came one day to the pastor. Eräänä päivänä hän tulee pastorin luokse. She handed him a bar of soap and a baby toy. Hän antoi pastorille saippuan ja lasten lelun helistimen. She explained why. Ja selitti pastorille, että miksi. She says, I don't need these anymore. Hän sanoi, en enää tarvitse näitä. She says, this bar of soap represents memories of my father. Hän sanoi, että tämä saippua edustaa muistoa isästäni. A man in the house who loved me. Mies talossa, joka rakasti minua. When I was a little girl, he'd say, bring me the soap, honey. Kun olin pieni tyttö, niin isä sanoi, tuo minulle saippua. And so this bar of soap represents a man who I hope would marry me and love me and call me the same way, bring me some soap, honey. Niinpä tämä muistuttaa minua tästä miehestä, joka tulisi eräänä päivänä ja pyytäisi minulle rakastua minulle saippua. And this baby toy represents the little child I dreamed of. Ja sitten tuo vauvalelu muistuttaa minua siitä unelmieni vauvasta. She said, but I don't need it anymore. Mutta en tarvitse sitä enää. Because I'm not focused on this anymore. Koska en keskity näihin enää. I know I've accepted the fact I'll never be married. Olen hyväksynyt sen tosiasian, etten koskaan pääse naimisiin. I'll never have a baby. Ei minulla koskaan tule vauvaa. But I've traded that dream. Mutta olen vaihtanut tämän unelman. For a better one. Parempaan. To give my all to Christ. Antaakseni kaikkeni Kristukselle. That he becomes my life. Hänestä tulee minun elämäni. And she is the kind that really had the vision of the body of Christ. Ja tämä nainen oli sellainen, jolla oli todella näky Kristuksen ruumiista. Jesus had become her whole life. Jeesuksesta oli tullut koko the hänen elämänsä. Source of joy. Hänen ilonsa lähde. Her husband. Hänen miehensä. Every need was being supplied. Ja Jumala täytti kaikki hänen tarpeensa. And she became a blessing to that church. Hänestä tuli todellinen siunaus sille seurakunnalle. And I'll never forget the words of this dear man. En koskaan unohda tämän rakkaan miehen sanoja. He said, I've made up my mind. Hän sanoi, olen päättänyt mielessäni. That I really didn't want a bigger church. Etten todella halunnut suurempaa seurakuntaa. I wanted a loving church. Haluan rakastavan seurakunnan. A caring church. Välittävän seurakunnan. No matter what the size. Mikä tahansa kokoinen. And that young lady. Ja tuo nuori nainen. Became one of the greatest blessings in that church. Hänestä tuli yksi suurimmista siunauksen välikappaleista siellä seurakunnassa. You see, Paul had that full vision of Jesus Christ. Paavalilla oli tämä koko näkymä Jeesuksesta Kristuksesta. He's a man who endured some of the greatest sufferings a man can endure. In fact, Jesus said he was called to suffer. Hän oli mies, joka koki suurimpia kärsimyksiä ehkä kuin kukaan muu. Itse asiassa Jeesus sanoi, että hänet oli kutsuttu kärsimään. And listen to what he said in his most trying hour. Ja kuuntele, mitä hän sanoi kovien koettelemusten keskellä. In the middle of the greatest storm of his life. Elämänsä suurimman myrskyn keskellä. He writes to the Ephesian church. Hän kirjoittaa efesolaisille. I desire that you don't faint at my tribulations. Siksi minä pyydän, että te lannistuisi niiden ahdistusten vuoksi. Because they're for your glory. Koska ne ovat teidän kunniaksenne. What he's saying, church, don't look at my trials and don't cry for me.
Hän sanoo, että älkää nähdessänne minun ahdistukset, kärsimykset, älkää itkekö puolestani. Don't get focused on my suffering. Älkää keskittykö minun vaikeuksiini, kärsimykseen. Because I know God's working something in me. Koska tiedän, että Jumala tekee jotakin minussa. And you're going to benefit from it. Ja te tulette siitä hyötymään. Because God's working something of his love in me. Koska Jumala työstää rakkaustaan minussa. He's teaching me his grace. Hän opettaa armoaan. And he's showing me a truth. Hän näyttää minulle totuuden. That one of us suffers, we all suffer. Että kun yksi kärsii, niin kaikki kärsivät. And I'm thinking if you're suffering now. Ja ajattelen, että jos sinä kärsit nyt. He said, don't be focused on what I'm going through. Älkää keskittykö siihen, mitä minulle tapahtuu. We are all one body in Christ. Olemme kaikki yksi ruumis Kristuksessa. All members one of another. Kaikki toinen toistemme jäseniä. Oh, that I could come to that place. Voi kumpa voisin tulla tälle paikalle. And that you and I could all in ministry come to this place. Ja voisimme kaikki tulla palvelutyössä tähän. Where we say, Lord, I may not understand what I'm going through. Voisimme sanoa, Herra, en ehkä ymmärrä mitä käyn lävitse. And I may be downcast. Saatan olla alakuloinen. There are times that there's perplexity. On hetkiä, jolloin olen hämmentynyt. But Jesus, I know you're nearby. Mutta Jeesus, tiedän, että olet lähistöllä. And I'm not going to just see a ghost. Enkä aio nähdä vain aavetta. I'm not going to be afraid of ghosts. En pelkää aaveita. They had said, the disciples said, it's a ghost. Opetuslapsethan sanoivat, se on aave, haamu. But to be able to say, mutta että voisin sanoa, God, give me a picture of the needs in your body. Jumala, anna minulle kuva ja näky niistä tarpeista ruumiin keskellä. 2 years ago I was on a vacation in Florida. 2 vuotta sitten olin lomalla Floridassa. And I was praying about my ministry. Ja rukoilin palvelutyöni puolesta. Lord, bless me. Herra, siunaa minua. Reveal your word to me. Anna minulle sanasi. And I spent hours in a room alone. Ja olin tuntikaupalla yksin huoneessani. All that I could know you. Oi, että saisin tuntea sinua. I want greater intimacy with you. Haluan lähemmäs sinua. And the Lord spoke to my heart. Ja Herra puhui sydämelleni. You can't be intimate with just my head. Et sinä voi olla läheinen vain pään kanssa. You have to be intimate with my body. Sinun täytyy olla läheinen ruumiin kanssa. You can't fellowship just with the head. Et voi olla kanssakäymisessä you vain pään kanssa. You have to fellowship with the body. Vaan sinun täytyy olla yhteydessä myös ruumiin kanssa. So what, explain that to me. Sanoin, no selitä tämä minulle. He sent me to Matthew 25. Ja hän osoitti minulle Matteus 25. I was hungry, you fed me. Minä olin nälkäinen, sinä ruokit minut. Naked, you clothed me. Olin alasto ja sinä vaatetit minut. Prison, you visited me. Olin vankilassa, sinä vierailit luonani. And I began to hear that word so clear. Aloin kuulla tämän sanan voimakkaasti. That was my body in prison. Se oli minun ruumiini siellä vankilassa. My body hungry. Minun ruumiini nälkäisenä. That was my body. Minun ruumiini. You do it to one of these, you're doing it to my body. Teet sen yhdelle näistä ja teet sen minulle, minun ruumiilleni. And then I started going through the scriptures. Sitten aloin tutkia sanaa. And reading about pure religion and undefiled. Pure religion. Ja luin tästä puhtaasta uskon harjoittamisesta. And to be undefiled. Ja siitä, että emme ole saastaisia. To care for the widows and the fatherless. Se on sitä, että me välitämme leskistä ja isättömistä, orvoista. Now we have between 7,000-8,000 people in our church. Meidän seurakunnassa käy 7,000-8,000 henkilöä. New York City is a very wealthy city. New York City on hyvin vauras kaupunki. And Holy Spirit began to deal with me. Pyhä Henki puhui minulle. He said, "What about the widows in your church?" No, entäs nuo lesket siellä seurakunnassa? What about all the fatherless children in your church? Entäs kaikki isättömät lapset seurakunnassa? I didn't know. En tiennyt. That 80% of the children in our church. Että 80% lapsista seurakunnassamme. Had no father. Heillä ei ollut isää. I didn't know. En tiennyt. That there were 63 mothers. Että oli 63 äitiä, with no husbands. Joilla ei ollut miehiä. Husbands in prison. Miehet vankiloissa. Husbands dead from overdoses. Miehet kuolleet huumeiden yliannostuksiin. Widows. Leskiä. Some of them. Jotkut heistä. Had exhausted all the welfare agencies. Olivat käyttäneet kaiken rahansa avustuspalveluun. Some of them behind in their rent for 8 months. Jotkut olivat 8 kuukautta jäljessä vuokranmaksussa. Some of them ready to be put out on the streets. Jotkut olivat valmiita joutuakseen kadulle. Some of them living in city shelters. Jotkut asuivat kaupungin järjestämissä suojapaikoissa. But just a big room with cots. Joka on vain tuollainen sänkyjä täynnä oleva huone. Dangerous.
vaarallinen paikka. And I didn't know. Enkä tiennyt. And the Lord said, find out. Ja Herra sanoi, ota selvää. 2 years ago we started investigating. 2 vuotta sitten aloimme tutkia. And then I began to feel a little bit of pain in my heart. Sitten aloin tuntea hieman kipua sydämessäni. I'm spending so much time. Olen käyttänyt niin paljon aikaa. Praying for intimacy. Rukoilen läheisyyttä. For a burden from the Lord. Taakkaa Herralta. And not seeing a need right under my nose. Enkä nähnyt sitä tarvetta, joka oli aivan nenäni alapuolella. You see them sitting here? Näet heidät istumassa and täällä. Over here? Ja täällä. You see them cry? Näet kuinka he itkevät. And you think it's your message that's made them cry. Ja ajattelet, että sinun sanomasi on liikuttanut heitä. But they don't know where they're going to live. Mutta he eivät tiedä, missä he asuisivat. Their tears are pain. Heidän kyyneleensä ovat tuskan kyyneliä. You talk about intimacy. Puhut läheisyydestä. You talk about walking with God. Jumalan kanssa kulkemisesta. I can't get out of the boat. En voi hypätä ulos veneestä. Because there are too many needs around. Koska ympärilläni on liikaa tarpeita. Thank God. Kiitos Jumalalle. We can't find another one. Emme voi löytää toista. At 63. Of these dear ladies now. Näistä naisista. Just before I came, my wife and I had a dinner with them. Ennen kuin tulimme tänne, niin vaimoni kanssa meillä oli illallinen heidän kanssaan. And to be hugged. Ja sain halauksia. Have the children hang on your feet. Ja kuinka lapset tarttuivat jalkoihini. It's the greatest blessing. Se oli suurin siunaus. Because it's the body of Christ. Koska se on Kristuksen ruumis. The body of Jesus. Jeesuksen ruumis. I preached this about Matthew 25, not this message, but about Matthew 25 in a country. Puhuin eräässä maassa Matteuksen evankeliumin 25. luvusta. And after the message. Ja sanoman jälkeen. They said, "Why would you preach that here?" He sanoi, miksi puhut tämän täällä? Our government takes care of everything. Meidän valtiomme huolehtii näistä. We don't have to do this. Ei meidän tarvitse tehdä tätä. That's foolishness. Sehän on hulluutta. There are hungry, there are needy everywhere. Kaikkialla on nälkäisiä ja tarpeessa eläviä. You see, in that same country, I'd seen beggars on the streets. Samassa maassa olin nähnyt kerjäläisiä kaduilla. And there were so many who exhausted all of the safety nets of the government. Niin monet olivat kaikkien yhteiskunnan turvaverkostojen ulkopuolella. I want to go a step further. Haluan mennä askeleen pidemmälle. Seeing Christ in his fullness changes the way I look at sin. Jeesuksen näkeminen täyteydessään muuttaa sen, miten katson syntiä. It makes me look differently at my sin. Ajattelen eri tavalla omasta synnistäni. Because I know now if I have a besetting sin in my heart. Tiedän nyt, että jos sydämessäni on salainen synti. I know it's not just between me and the head. Tiedän, että se ei ole asia, joka on vain minun ja pään välillä. I know it's more than just a personal matter between Christ and me. Se ei ole vain henkilökohtainen asia minun ja Kristuksen välillä. It's more than just my getting forgiveness. Siinä on kysymys suuremmasta asiasta kuin vain siitä, että saan anteeksi. It's more than knowing that I'm covered with the blood. Enemmän kuin siitä, että saan tietää, että veri on peittänyt syntini. I'm thinking now the consequences of my sins. Ajattelen nyt syntieni seurauksia. The easiest part is forgiveness. Helpoin kohta on anteeksi saaminen. Oh, how gracious our Lord is. Kuinka armollinen Jumala meillä onkaan. We confess, he'll forgive. Tunnustamme ja sinä annat anteeksi. But you see, now I realize. Mutta nyt ymmärrän. My sin affects my family. Syntini tekee vaikutuksen perheene sen. My sin affects the body. Se tekee vaikutuksen ruumiiseen. It affects the church. Se vaikuttaa seurakuntaan. A year ago, my wife and I celebrated our 50th anniversary of marriage. Vuosi sitten vaimoni kanssa juhlimme 50. hääpäiväämme. I have 4 children in the ministry. Minulla on 4 lasta hengellisessä työssä. And 10 grandchildren. Ja 10 lastenlasta. And they had a supper for us. Ja me illallistimme heidän kanssaan. A surprise. Yllätysillallinen. And all of our children and grandchildren. Kaikki lapsemme ja lastenlapsemme. Rose up to bless their grandmother. Nousivat ylös siunaamaan isoäitiään.
children and the grandchildren. Lapset ja lastenlapset. All serving the Lord. All serving kaikki the Lord. Kaikki palvelevat Herraa. And I sat there. Minä istuin siellä. And I thought to myself. Ja ajattelin sydämessäni. One besetting sin. Yksi salasynti. Unforsaken. Jota en ole hyljännyt. One exposure. Yksi paljastus. I wouldn't be here. En olisi täällä. I would have probably been divorced. Olisin varmasti jo eronnut. My four married children would have been probably divorced. Ehkä kaikki neljä lastani olisivat eronneet. My grandchildren would have despised their grandfather. Lasten lapseni olisivat hyljänneet isoisänsä. Because you see, when I sin, koska jos minä teen syntiä, it's just not a matter of forgiveness. Niin siinä ei ole kysymys vain anteeksi saamisesta. It affects the whole body of Christ. Se koskettaa koko Kristuksen ruumista. I remember when an evangelist was exposed for sin. Muistan, kun evankelista paljastettiin synnistä. I had people in our church. Seurakunnassa oli ihmisiä, come to me bitter, jotka tulivat katkerana luokseni. And this is what they said. Ja sanoivat näin. If he can't make it, I can't make it. Jos hän ei voinut selviytyä, niin en minäkään voi selviytyä. And so people give up. Ihmiset luovuttavat. As a ministry individual, hengellisessä palvelutyössä olevana, I have to have the fear of God in me. Minulla täytyy olla Jumalan pelko. The righteous fear of God in all of us. Jumalan vanhurskauden pelko, kunnioitus. I would hope that you feel as I do. Ja toivon, että sinäkin tunnet samoin. Lord, if I were ever to bring reproach on your name. Herra, jos koskaan tuotan häpeää nimellesi. Take me home right now. Ota minut kotiin heti. Take me home. Vie minut kotiin. Because it affects your body. Koska se vaikuttaa sinun ruumiiseesi. I could never stand before God. En voi koskaan seistä Jumala edessä. Now folks, I've not lived a perfect life. Herra, ystävät, en ole elänyt täydellistä elämää. I have failed God. Olen tuottanut pettymystä Jumalalle. We've all failed the Lord in some area of our life. Olemme kaikki epäonnistuneet jollakin elämämme alueella. But you see, when sin is confessed and forsaken. Mutta tiedät, että kun synti tunnustetaan ja se hyljätään, he wipes it clean. Niin hän pyyhkii sen puhtaaksi. Then you can stand before God. Sitten voit seistä Jumalan edessä. And not have this nagging. Ja ei tarvitse olla sitä jäytämistä siellä. And this awful vision. Ja tätä kauheaa kuvaa. Of seeing and hearing people stand before the judgment. Kun näet ihmisten seisovan tuomioistuimen edessä. And point to your sin and your failure. Ja he osoittavat sinun kompastumisiasi. And my sin and my failure. Ja minun epäonnistumisiani. Is the cause of their damnation. Että sen takia he menivät kadotukseen. One last thing I want to say to you. Yksi viimeinen asia vielä. When I was in prayer one time. Kun olin rukouksessa erään kerran. The Lord said, "Why are you asking me for intimacy?" Herra kysyy, miksi sinä haluat läheisyyttä kanssani? Why do you pray for a full revelation of who I am? Miksi pyydät ilmestystä siitä, kuka minä olen? If you're not willing to let me show you my body. Jos et anna minun näyttää sinulle ruumistani. I used phrases like, "Oh, I love the body of Christ." Käytin tällaisia fraaseja kyllä, että rakastan Kristuksen ruumista. I just thought it was a congregation. Ajattelin, että se on vaan tämä seurakunta, koolla oleva seurakunta. I was evangelist for years. Olin evankelista vuosien ajan. I preached and left. Julistin, saarnasin ja lähdin. Never involved in the lives of people. En koskaan joutunut tekemiseen ihmisten elämän kanssa. That's why I never conducted ministers' conferences. Siksi en koskaan pitänyt tällaisia työntekijöpäiviä. Until I got gray hair and pastored. Kunnes olin ollut itse pastorina ja sain harmaita hiuksia. And now I see it. Nyt näen sen. I don't see the fullness yet. En näe täyteyttä vielä. But I want to see it. Mutta haluan nähdä sen. And I don't want to be. I want to stand before a congregation. Haluan seistä seurakuntani edessä. Having settled my issues with the Lord. Että olen ratkaissut asiani Jumalan kanssa. Thankful for the prayers of my people. Kiitollisena
heidän rukouksistaan. But I want them to know. Mutta haluan heidän tietävän. That not only is God concerned about their needs. Että ei ainoastaan Jumala ole kiinnostunut heidän tarpeistaan. But their needs have my heart. Mutta heidän tarpeensa ovat minun sydämessäni. So that I'm not the center of attention. Niin että minä en ole huomion keskipiste. Nor are any of the pastors. Eivätkä ketkään pastoreista. But the fatherless. Vaan isättömät. The widows. Lesket. The hungry. Nälkäiset. The divorced. Eronneet. Those in pain. Ne, jotka ovat kivuissa. That's the focus. He ovat keskipisteessä. In close, I have to say this, I've missed so many years. Täytyy sanoa lopuksi, että niin monta vuotta. I'm 73. Olen nyt 73 vuotta. But I had to come to this late in life. Mutta minun täytyy päästä näin pitkälle elämässä vuosissa. If you're a young pastor. Jos olet nuori pastori. Or middle age. Tai keski-ikäinen. Ask God for this vision. Pyydä Jumalalta tällaista näkyä. Use the faith you have to get through your problem. Käytä se usko, joka sinulla on, niin että pääset omien ongelmiesi lävitse. Believe God to heal your marriage problems. Usko, että Jumala voi parantaa sinun avioliitto-ongelmasi. So that you can minister. Niin että voit palvella. To those that are broken in your church. Niitä, jotka ovat murtuneita, rikkinäisiä seurakunnassasi. This goes beyond pastors, this goes to all who are here in the house. Tämä koskettaa ei ainoastaan pastoreita, vaan kaikkia, jotka ovat täällä. Lord Jesus. Herra Jeesus. I don't even know what to say. En tiedä mitä sanoa. He told me to speak this. Kehotit minua puhumaan tämän. And as far as I know, I did it with love. Ja niin hyvin kuin ymmärrän, tein sen rakkaudella. And I can't make anything happen here. En voi saada mitään aikaan täällä. And I'm asking the Holy Spirit. Pyydän sinua, Pyhä Henki. To do something in the ministry here in Finland. Tee jotakin hengellisen palvelutyön keskellä Suomessa. That every discouraged man and woman. Niin että jokainen masentunut, pettynyt mies ja nainen. Would say today. Voisi sanoa tänään. It's not about me anymore. Ei tässä ole kysymys minusta. That was settled this morning. Se voisi tänä aamuna tulla, se oli jo tänä aamuna käsiteltiin. Send me home, Jesus. Lähetä minut kotiin, Jeesus. With a broken heart and a contrite spirit. Murtuneella ja nöyrällä sydämellä. So that my people are not a burden. Niin että seurakuntani ei ole taakka minulle. Their calls don't bother me. Heidän vaikeutensa eivät vaivaa minua. Those who have demanded so much. Ne, jotka ovat vaatineet paljon. Let me continue to love. Anna minun rakastaa heitä edelleen. Lord, more than a revival. Herra, enemmän kuin herätystä. This is the greatest need. Tämä on suurin tarve. We would be grateful. Olisimme kiitollisia. And thank you. Kiitos sinulle. For those that you've surrounded us with. Niistä, joilla olet ympäröinyt meidät. Many or few. Monet teistä. That's your body. Tämä on teidän se ruumiinne. You've called us to love them. Sinä olet kutsunut meidät rakastamaan heitä. To embrace them. Ja syleilemään heitä. And put their needs ahead of ours. Ja asettamaan heidän tarpeensa omiemme edelle. Will you stand with me, please? Noustaan yhdessä ylös. I can't move yet. En voi liikkua vielä. I feel the burden of the Holy Spirit. Koen Pyhän Hengen taakan. He's speaking to us. Hän puhuu meille. Deep waters. Syvissä vesissä. Deep in the soul.
syvällä sydämessä. And only Holy Spirit can change us. Vain Pyhä Henki voi muuttaa meidät. Just let him speak to you for a moment. Anna hänen puhua sinulle hetken. Before we close this service. Ennen kuin päätämme tämän tilaisuuden. Breathe out in prayer. Hengitä ulos rukouksessa. Lord, renew my love. Herra, uudista rakkauteni. In my compassion. Minun myötätuntoni. For your body. Sinun ruumistasi kohtaan. Your church. Sinun seurakuntaasi kohtaan. Thank you, Jesus. Kiitos, Jeesus. I have in closing one simple prophetic word. Lopuksi minulla on yksi lyhyt profeetallinen sana. You know I've never acknowledged or thought of being a prophet. Tiedätte, etten ole koskaan sanonut olevani profeetta. I'm not a prophet. En ole profeetta. But this is a prophetic word. Mutta tämä on profeetallinen sana. Many of you are going to leave today. Monet teistä lähdette tänään. Absolutely changed. Täysin muuttuneena. Never to be the same again. Ette koskaan enää tule olemaan ennallanne. It's going to change how you look at your own problems. Tulee muuttamaan sen, miten katsot omia ongelmiasi. And in the process of preaching this today. Ja tämän sanoman tässä kun olen tuonut tämän esiin. The Lord's laid this so deep in me too. Herra on laittanut sen hyvin syvälle omaan sydämeenikin. Down into the very belly of my soul. Aivan sisuksiani myöten. To take this message to heart. Että tämä uppoisi sydämeeni. Let it keep changing me. Se voisi jatkuvasti muuttaa minua. Thank you, Jesus. Could we sing a worship chorus in closing? Voimmeko laulaa lopuksi palvontalaulun? What a great night it's going to be tonight. Tänään tulee olemaan mahtava ilta. Is it 7 o'clock? Yes. 7 o'clock. 7:00 tänä iltana. They've made arrangements for another 1,000 seats, I believe it is. Täällä on lisää tilaa 1,000 hengelle. And you might want to come a little early. Ehkä haluat tulla hyvissä ajoin. Let's sing. Lauletaan.